FinEPS-lattiaelementit ovat keveitä. Ne ovat helppoja ja nopeita asentaa, joten kalliita nostotyökoneita ei tarvita. Lopputuloksena on energia- ja kustannustehokas ratkaisu. FinEPS-lattiaelementit sopivat ala- ja välipohjarakenteisiin. Ne toimitetaan tehtaalta määrämittojen mukaisina pituuksina ja elementti on yhteensopiva kaikkien runko- ja perustusratkaisujen kanssa. Läpiviennit ja raudoitus on helppo toteuttaa. Pontattu EPS-elementti muodostaa yhdessä Z-teräsprofiilin kanssa betonoitavan rakenteen. Kantava laattarakennevalu ja betonipintavalu tehdään samalla kerralla. Katso lisätietoja FinEPS Harkon sivuilta.